Sitä vois pistää tonne pyttyyn. Joo. Siitä sitten ei täysillä, vaan ihan rauhallisesti pyöriin se. Sillain niin, ja just tollain. Ei odotas. Tästä ei saa nostaa, kun nuo kivet näkyy, se riittää. Jos se tulee nivelpisteen, niin se keikkaa ja sit se saattaa hajota. Eli sillä lailla, että toi tulee pikkusen yli ja tuolta samaten tuolta pohjasta, että menee pikkusen niin kuin siihen. Kuinka paljon tätä niin kuin, kerran ylös, kerran Kyllä sitä muutaman kerran siinä oikein sillain, että niinku sillain kun katsoo sinne rupeaa sitä jälkeä tulee vähän, niin sillain, että siinä on sitä. No juuri sitä. Noita on kyllä huonosti ennen. Ei. Tähän voisi laittaa siihen reikään pienen korkin, eli korkkiin pienen reijän. Että sitä voisi niin, vähän niinku... reikään pienen korkin. Joo. Tosta nyt kun näkee, että niitä rupeaa tulee sinne, niin